ilo tulla tänne, päästä tulemaan. Siitä on vähän hetken aikaa ollut ja oikeastaan vuosi sitten keväällä, kun korona oikein pahasti ryöpsähti, niin silloin jo sain aivan kuin sellaisena katsella yhtä Jumalan sanan kohtaa. Ja olen tässä välillä puhunut siellä täällä, mutta tiesin, että se on tarkoitettu tänne. Ja jos me vielä nousisimme ylös ja pyytäisimme kiitoksen kanssa, kun Herra on täällä, että hän saa antaa sanansa kohdata meitä. Herra, me ylistämme sinua, elävä Jumala, että olet henkesi kautta tänään täällä ja kiitämme Herra, että jokainen kirjoitus, joka hengen vaikutuksesta on syntynyt, on meille opetukseksi, on meille myöskin rohkaisuksi, ojennukseksi, niin että se työ, jota meissä itse kussakin haluat tehdä, että se jälleen tänään hiukan saisi edetä. Tule Pyhä Henki, avaa sanasi. Anna minulle oikeat sanat julistaakseni sitä, mitä kirjoitettu on. Ja avaa meidän henkemme ottamaan vastaan sitä puhetta, mitä itse kullekin haluat tänään puhua. Herra, ylistämme sinua sinun läsnäolostasi. Kiitos Pyhä Henki, että kirkastat meidän vapahtajaamme, ennen kaikkea meidän vapahtajaamme, Jeesusta Kristusta. Niin, että saisimme katsella häntä myös tänään tässä tilaisuudessa. Ylistys ja kunnia ja palvonta sinulle. Amen. Ennen kuin varsinaisesti siihen sanaan, jonka sydämelleni sain menen, niin haluan vähän niin kuin sitä taustaa tuoda ja katsella. Nimittäin se sana on yhdestä kohtaa Israelin kansan erämaa vaelluksesta. Monille on varmasti tuttuakin se, kuinka ihmeellisellä tavalla Jumala, joka näki kansansa ahdingon, kuinka hän kutsui Mooseksen ja kuinka hän ihmeitten kautta sitten väkevällä kädellään vapautti tuon miljoonaisen kansan, lukuisan kansan, niin että se pääsi lähtemään Faaraon orjuudesta kohti sitä luvattua maata. Mutta Faaraohan ei niin helpolla halunnutkaan tuota kansaa laskea, vaan lähti ajamaan takaa sitä. Ja luen nyt useampia Jumalan sanan kohtia täältä toisen Mooseksen kirjan. Ensin luvusta 14, mutta en niitä kaikkia edes jakeita mainitsekaan. Sanotaan näin, jakeesta 10 eteenpäin. Ja kun Faara oli lähellä, nostivat israelilaiset silmänsä ja näkivät, että egyptiläiset olivat tulossa heidän jäljessänsä. Silloin israelilaiset peljästyivät kovin ja huusivat Herraa. Ja he sanoivat Moosekselle, eikö Egyptissä ollut hautoja, kun toit meidät tänne erämaahan kuolemaan? Mitä teit meille, kun johdatit meidät pois Egyptistä? Emmekö sanoneet tätä sinulle Egyptissä? Sanoimmehan, anna meidän olla rauhassa, että palvelisimme egyptiläisiä, sillä parempi olisi ollut palvella egyptiläisiä kuin kuolla erämaahan. Joo, heti oli ongelma, heti oli vaikeus ja reaktio oli sitten kaikkea muuta kuin uskon henkinen. Tähän sitä kuollaan, ei ole mitään mahdollisuutta. Olihan se inhimillisesti mahdotonta. Muutamissa psalmeissakin on kerrottu näistä vaiheista ja mä ajattelin, että mä luen psalmista 106 jakeesta 7 eteenpäin. Tästä tilanteesta. Eivät meidän isämme Egyptissä painaneet mieleensä sinun ihmeitäsi, eivät muistaneet sinun monia armotekojasi, vaan niskoittelivat meren rannalla, Kaislameren rannalla. Kuitenkin hän pelasti heidät nimensä tähden, tehdäkseen voimansa tiettäväksi.
Hän nuhteli kaislamerta ja se kuivui. Hän kuljetti heitä syvyyksissä niin kuin erämaassa. Hän pelasti heidät vihamiehen kädestä ja lunasti heidät vihollisen vallasta. Vedet peittivät heidän ahdistajansa, ei yhtäkään niistä jäänyt jäljelle. Silloin he uskoivat hänen sanaansa ja veisasivat hänen ylistystään. Eli Jumala teki tuon valtavan ihmeen, että kansa pääsi eteenpäin kulkemaan ja ylistys kohosi siinä vaiheessa, mutta ei sitten kauaa mennyt, kun kerrotaan. Sitten Mooses antoi israelaisten lähteä liikkeelle kaislameren luota ja he menivät suurin erämaahan. Ja he valsivat 3 päivää erämaassa löytämättä vettä. Sitten he tulivat Maaraan, mutta he eivät voineet juoda Maaran vettä, sillä se oli karvasta. Sen tähden paikka sai nimen Maara. Niin kansa napisi Moosesta vastaan ja sanoi, mitä me juomme. Mutta hän huusi Herran puoleen ja Herra osoitti hänelle puun, jonka hän heitti veteen ja vesi tuli makeaksi. Jälleen Jumala kuuli ja vastasi. Mutta sitten matka jatkuu, tullaan Siinin erämaahan. Ja koko kansa napisi Moosesta ja Aaronia vastaan erämaassa. Ja israelilaiset sanoivat heille, jospa olisimme saaneet surmamme Herran kädestä Egyptin maassa, jossa istuimme lihapatain ääressä ja leipää oli kyllin syödäksemme. Mutta te olette tuoneet meidät tähän erämaahan antaaksenne koko tämän joukon kuolla nälkään. Niin Herra sanoi Moosekselle, katso, minä annan sataa teille leipää taivaasta, ja kansa menköön ja kootkoon kunakin päivänä sen päivän tarpeen. Näin minä koittelen heitä, vaeltavatko he minun lakini mukaan vai eivät. Ja huomenna aamuna te tulette, sanoi Mooses, näkemään Herran kunnian, koska Herra on kuullut teidän napinanne häntä vastaan. Sillä mitä olemme me, että te meitä vastaan napisette? Ei kansa kyllä mitenkään ansainnut näitä Jumalan hyviä tekoja. Pelkkää napinaa oli. Ja Moosesta vastaan ja Aaronia vastaan. Ei ole mitään syödä. Egyptissä sentään oli. Mutta Jumala, hän kuuli sen ja hän armollisesti vastasi. Tuli valtava parvi viiriäisiä ja sitten tuli tuota ihmeellistä ruokaa. Taivaallista mannaa, jota he saivat koota kunkin päivän tarpeeseen. Mutta sitten taas lähdetään eteenpäin. He matkustivat levähdyspaikasta toiseen Herran käskyn mukaan, leiriytyivät Refidimiin. Siellä ei ollut vettä kansan juoda. Taas tuli vesipula. Niin kansa riiteli Moosesta vastaan ja sanoi, antakaa meille vettä juoda. Mooses vastasi heille, miksi riitelette minua vastaan, miksi kiusaatte Herraa? Mutta kansalla oli siellä jano ja he napisivat yhä Moosesta vastaan ja sanoivat, minkä tähden olet tuonut meidät Egyptistä, antaaksesi meidän ja meidän lastemme ja karjamme kuolla janoon. Niin Mooses huusi Herraa ja sanoi, mitä minä teen tälle kansalle, ei paljon puutu, että he kivittävät minut. Jälleen oli ongelma, mutta Mooses meni Herran eteen. Ja voimme lukea, kuinka Jumala teki ihmeen. Hän käski Mooseksen lyödä kalliota sauvallaan ja sieltä virtasi vettä. Ajatelkaa, mikä ihme se oli, koska siellä oli todella paljon väkeä. Todella satoja tuhansia, lähes 3 miljoonaa siellä oli kansaa. Ja jälleen Jumala antoi heidän juoda. Ja siellä sitten Moosekselle Jumala puhuu näin luvussa 19. Mooses nousi Jumalan tykö ja Herra huusi häntä vuorelta ja sanoi, sanon näin Jaakobin heimolle ja ilmoita israelilaisille. Te olette nähneet, mitä minä olen tehnyt egyptiläisille ja kuinka minä olen kantanut teitä kotkan siivillä ja tuonut teidät luokseni. Jos te nyt kuulette minun ääntäni ja pidätte minun liittoni, niin te olette minun omaisuuteni ennen kaikkia muita kansoja, sillä koko maa on minun. Ja te olette minulle pappisvaltakunta ja pyhä kansa, sanon nämä sanat israelilaisille. Ja kun Mooses sen sanoi, niin koko kansa vastasi yhtenä miehenä ja sanoi,
kaiken, mitä Herra on puhunut, me teemme. Joo, taas oli sydän kääntynyt siihen, että totta kai me kuulemme Herraa, totta kai me teemme niin kuin hän on sanonut. Eli Jumala valitsi tuon kansan ja teki liiton sen kanssa. Se oli tarkoitettu olemaan Jumalan valittu kansa, liiton kansa. Mutta mitä tapahtui seuraavaksi? Jumala kutsui Mooseksen sinne vuorelle ja antoi hänelle yksityiskohtaisia ohjeita. Hän oli siellä aika kauan ja sillä välin kansa oli juuri sanonut, että kyllä palvellaan Jumalaa. Kohta on kultainen vasikka pystyssä. Aaronilla ei ollut johtajuuden selkärankaa. Hän myöntyi kansan tahtoon ja sinne pystytettiin tuo kultainen vasikka. Voi hyvänen aika. Ja Mooses tulee alas vuorelta. Ja kyllä Mooseksenkin kärsivällisyys sitten jo vähän petti. Hän kerta kaikkiaan kiivastui ja murskasi ne laintaulut. Meni uusiksi koko homma. Ja Jumalakin oli sitä mieltä, että nyt saa riittää. Antaa tämän kansan mennä pois, sinusta minä teen uuden kansan. Mutta mitä Mooses teki? Hän meni Jumalan eteen ja rukoili jälleen. Psalmissa 106 sanotaan tästä näin. He tekivät vasikan Horebin juurella ja kumarsivat valettua kuvaa. He vaihtoivat kunniansa ruohaa syövän härän kuvaan. He unhottivat Jumalan pelastajansa, joka oli tehnyt Egyptissä suuria tekoja, ihmeitä Haamin maassa, peljättäviä tekoja Kaislameren rannalla. Silloin hän aikoi hävittää heidät, mutta Mooses hänen valittuunsa seisoi suojana hänen edessään ja käänsi pois hänen vihansa tuhoa tuottamasta. Eli Jumala jälleen armahti. Ja sitten ollaan jo tultu sinne lähelle aivan sen luvatun maan rajalle. Ja Jumala puhuu Moosekselle, lähetä miehiä vakoilemaan Kanaanin maata, jonka minä annan israelilaisille. Oli Jumalan lupaus. Mutta mitä tapahtui? Suurin osa niistä vakoista, jotka menivät, mitä he näkivät? He näkivät ne valtavat vaikeudet ja esteet. He näkivät, että siellä on aivan voittamatonta porukkaa, me ollaan kuin heinäsirkkoja, ei tule yhtään mitään tästä. Ja niin sitten koko kansa jälleen luvussa 14, 4. Mooses. Kaikki israelaiset napisivat Moosesta ja Aaronia vastaan. Koko kansa sanoi heille, jospa olisimme kuolleet. Taas sama juttu, Egyptin maahan tai tähän erämaahan, jospa olisimme kuolleet. Ja miksi viekään Herra meitä tuohon maahan, jossa me kaadumme miekkaan ja vaimomme ja lapsemme joutuvat vihollisen saaliiksi? Eikö meidän olisi parempi palata Egyptiin? Ja he puhuivat toinen toiselleen, valitkaamme johtaja ja palatkaamme Egyptiin. Eli ei ollut yhtään uskoa. Ja silloin Jumalakin jälleen kiivastuu, koska ainoastaan Joosua ja Kaaleb, jotka olivat uskon hengessä, niin pitkälle kansa meni, että he olivat valmiit kivittämään nämä kaksi miestä, jotka olivat uskon hengessä. Mooses rukoilee, anna anteeksi tämän kansan pahat teot suuressa armossasi, niin kuin sinä ennenkin olet anteeksi antanut tälle kansalle Egyptistä tänne saakka. Mooses vetoaa siihen, että mitä kaikki ympärillä olevat sanoisivat, jos Jumala nyt antaisi vihansa kiivauden tulla. Mooses pyytää anteeksiantoa ja jälleen Jumala antaa anteeksi, mutta epäuskonsa tähden kansa joutuu sitten sakkokierrokselle 40 vuoden matkalle erämaahan. Ja sitten jälleen he vaeltavat siellä ja tulee jälleen vesiongelma erämaassa.
Kansa riitelee Moosesta vastaan ja sanoi, minkä tähden toitte Herran seurakunnan tähän erämaahan, kuollaksemme karjoinemme tänne? Ja minkä tähden johdatitte meidät pois Egyptistä, tuodaksenne meidät tähän pahaan paikkaan, jossa ei kasva viljaa eikä viikunoita, ei viidiköynnöksiä eikä granaattiomenia ja jossa ei ole vettä juoda? Mutta Mooses ja Aaron menivät seurakunnan luota ilmestysmajan ovelle ja lankesivat kasvoilleen. Silloin näkyi Herran kirkkaus heille. Ja jälleen Jumala antaa ohjeet. Mutta Mooseskin oli vain ihminen. Hänen olisi pitänyt puhua nyt sille kalliolle, jota kerran löi, mutta hän kiivastuksissaan lyö sitä. Vettä kyllä tulee, mutta koska kallio oli esikuva Kristuksesta, niin siitä oli sitten määrätyt seuraukset Moosekselle. Hän sai kyllä katsella aikanaan luvattua maata, mutta ei päässyt sinne astumaan. Ja nyt sitten tämän tapahtuman jälkeen tulemme tähän lukuun 21. Kansa ei päässyt Edomin kautta menemään ja jatkamaan matkaa. Ja sitten sanotaan näin. Sen jälkeen he lähtivät liikkeelle Hoorin vuorelta Kaislameren tietä kiertääksensä Edomin maan. Mutta matkalla kansa kävi kärsimättömäksi ja kansa puhui Jumalaa ja Moosesta vastaan. Minkä tähden te johdatitte meidät pois Egyptistä kuolemaan erämaahan? Eihän täällä ole leipää eikä vettä ja me olemme kyllästyneet tähän huonoon ruokaan. Silloin Herra lähetti kansan sekaan myrkkykäärmeitä, jotka purivat kansaa niin, että paljon kansaa Israelista kuoli. Niin kansa tuli Mooseksen luo ja he sanoivat, me teimme syntiä, kun puhuimme Herraa ja sinua vastaan. Rukoile Herraa, että hän poistaa käärmeet meidän kimpustamme. Ja Mooses rukoili kansan puolesta. Silloin Herra sanoi Moosekselle, tee itsellesi käärme ja pane se tangon päähän, niin jokainen purtu, joka siihen katsoo, jää eloon. Niin Mooses teki vaskikäärmeen ja pani sen tangon päähän. Jos ketä käärmeet sitten purivat ja tämä katsoi vaskikäärmeeseen, niin hän jäi eloon. Kuinka monta kertaa, ajatelkaa, luin sen tähden tätä tapahtumien kulkua, että jälleen kerran sama valitus, sama napina. Ajatella, Jumala oli tehnyt ihmeitä, antanut vettä aikaisemmin, antanut sitä mannaa. Ei tämä enää kelpaa, aina tätä samaa. Voi kerta kaikkiaan. Silloin Jumalakin sitten alkoi toimia niin, että tuli niitä myrkkykäärmeitä. Ajattele, siellä mä oikein niin kuin näen sen edessäni, sen valtavan aavikon, hiekka erämaan. Siellä on telttoja, siellä on kansaa leiriytyneenä. Ja nuo käärmeet, ne saattoivat tulla niin, että sitä ei edes huomannut. Se pisto tuli ja se myrkky alkoi levitä. Yksi, kaksi tajuttiin, tuolla kuolee. Hän kuolee, hän kangistuu. Mitä tämä on? Silloin löysi joku. Se on käärmeen pisto. Täällä on käärmeitä. Ja sitten kansa menee Mooseksen luo ja tunnustaa. Me olemme tehneet syntiä. Ei ainoastaan Moosesta vastaan, vaan Herraa vastaan. He tajusivat oman tilansa. Ja niin Jumala antaa tuon valtavan ihmeellisen ihmeen tapahtua, että otetaan vaskikäärme, pystytetään se tangon päähän. Ajattele, siellä makaa maassa ihmisiä, eivät he kykene mihinkään. He kokevat, tuo kuolettava myrkky leviää, minä kuolen tähän kohta. Mutta siellä vain yksi katse siihen tangon päähän pystytettyyn vaskikäärmeeseen ja ihme tapahtuu. Myrkky alkaa hävitä. Elämä tulee. Elämä voittaa. Ei mitään muuta kuin silmien kääntäminen. Se ei paljon voimia vaatinut. Ja niin elämä alkaa tulla. Mutta se oli henkilökohtaista. Jokainen purtu, joka siihen katsoo, jää eloon.
Tähän Jeesus viittasi aikanaan, kun hän Nikodemukselle puhui. Hän sanoi näin, että niin kuin Mooses ylensi käärmeen erämaassa, niin pitää ihmisen poika ylennettämän, että jokaisella, joka häneen uskoo, olisi iankaikkinen elämä. Tiedättekö, mä ajattelin, kun tämä koronakin oikein röyhähti, kuolemaa alkoi tulla uutisia, siellä Euroopassa kuolee, siellä viedään ruumisarkkuja, ihmiset ovat hädissään. Mä ajattelin, että voi kuinka tärkeää on nostaa risti. Kuinka tärkeää on viedä evankeliumi, että ihmiset voivat löytää pelastuksen, voivat löytää, että on iankaikkinen elämä, on syntien anteeksi antamus, on myös mahdollisuus parantua. Tästä ristille lyödystä vapahtajasta virtaa tänäkin päivänä todellinen elämä, parantuminen, anteeksi antamus, kaikkinainen Jumalan armo ja hyvyys. Kiitos Jumalalle siitä. Ja todella meidät on kutsuttu viemään tätä sanomaa. Vielä pahempi kuin koronaan sairastuminen on se käärmeen pisto, joka on synnin pisto, se synnin olemus. Se alkoi sieltä Edenistä. Käärmehän sen epäilyksen heitti, onko Jumala todella sanonut. Tuli tottelemattomuus ja siitä seurasi kuolema, eli ero Jumalasta. Paratiisin ovet sulkeutuivat. Nyt tätä myrkkyä on, kuulkaa, sitä on monen miljoonan ihmisen elämässä. Ja se tulee niin salakavalasti se pisto, ja sitten se alkaa levitä, ja tuo synti saa yhä suuremman otteen, ja kuolema niittää satoa, vihollinen iloitsee. Kuinka tärkeää olisi nostaa tuo risti tänä päivänä, ja kertoa, kuulkaa, kaikille ihmisille, että on olemassa vapautus, on olemassa pelastus, ainoa vastalääke on Jeesuksen pyhä veri, joka ristillä vuosi. Se on ainoa lääke tähän synnin myrkkyyn. Ja kiitos Jumalalle, se ei ole annosteltu. Miljoonat ovat vailla koronarokotetta vielä tänään muissa maissa. Mutta Jeesuksen veri, vain pisara tuota verta, se riittää miljoonille, kaikille kansoille saamaan aikaan puhtauden, saamaan aikaan elämän, todellisen yltäkylläisen elämän. Kuinka moni kulkeekaan tässä ajassa aivan kuin halvaantuneena, vailla sitä elämän voimaa ja vailla sitä iankaikkisen elämän toivoa. Viekäämme tätä sanomaa eteenpäin. Ja kun mä mietin sitten, ihan itsekseni mietin, että mikä oikeastaan oli sitten siinä syynä, että näin epäonnistuminen tuli koko kansalle. Mehän tiedämme, muistisairaus on yleistynyt aika lailla. On yksilöitä, ikävä kyllä, joille tämä muistisairaus alkaa tulla, että ei paljon muisteta, mitä on ollut. Ja mitä tässä hetkessä on, ei nimeä muistan, yhden vanhuksen tuttu siinä samassa kerrostalossa, hän lähti vaan ulos ja ei hän tiennyt ollenkaan, minne hän on menossa ja mistä hän on tulossa, eikä muistanut nimeänsä. Onneksi hänet sitten saatiin hoitoon. Mutta ajatelkaa, tämä muistisairaus kohtasi koko kansaa. He unohtivat kaiken, sen mitä Jumala oli tehnyt. Ei muistunut mieleen, niin kuin luimme. Aina sama valitusvirsi ja aina sama toivottomuus ja pessimismi. Tänne kuollaan. Eli mä niin kuin rukoilin tätä, ja tiedättekö, Jumala ihan antoi kolme totuutta mulle, mikä oli tämä israelilaisten syynä heidän tappionsa. Ensinnäkin numero yksi. He unohtivat, kuka on Jumala. Hänelle hän on kaikki mahdollista, hän on kaikkivaltias, ihmeitä tekevä, hän oli jo tehnyt ihmeitä, mutta eipä vain muistunut mieleen. Asia numero kaksi. He unohtivat, keitä he olivat.
Me kuulimme tässä, miten Tommi aloitti, kuinka arvokkaita ovat Jeesuksen seuraajat ja kuinka kallis hinta on maksettu. Israelaiset unohtivat identiteettinsä ja kutsumuksensa. Joo, ei tässä ollaan kuin heinäsirkkoja, ei meistä ole mihinkään. Joo, eivät muistaneet, että he ovat Jumalan valittu kansa. Mikä kutsumus? Ja asia numero 3, he unohtivat, mikä oli päämäärä. Se johti ihan semmoiseen hortoiluun ja harhailuun. Vaikka Jumala johdatti heitä pilvenpatsaalla, tulenpatsaalla, niin kuitenkin he sen päämäärän missasivat, koska he eivät nähneet selkeällä tavalla sitä, että tähän meidät on kutsuttu, Jumala on tämän luvannut ja tänne me hänen kanssaan menemme. Mitenköhän on meidän laita tänään? Ajatellaanko me, että kyllä, miten ne israelilaiset sillä tavalla? Mutta entäs, jos sinä olet mahdottomuuden edessä? Ei pääse taaksepäin eikä eteenpäin. Mitä ajattelet? Ei tuu mitään. Tämä on toivotonta. Liian vaikeaa. Unohdatko, kuka on Jumala? Hän, joka avaa, eikä kukaan sulje. Hän, joka murtaa vaskiset ovet, rikkoo rautaiset salvat. Hän on Jumala, jolla on kaikki valta, joka voi tehdä ihmeensä. Miksi et luota häneen? Miksi vain katselet, niin kuin israelilaiset, niitä olosuhteita, sitä toivottomuutta, kun voisit nostaa katseesi häneen, jolla on mahdollisuus ja jolla on valta? No entä, onko se identiteetti hukassa? Eihän minä ole vaan tämmöinen ja noi muut on paljon parempia. Me kuulimme, että jokainen Jeesuksen verellä pesty on aivan yhtä arvokas. Ja meillä on perintöosa Kristuksen kanssa. Meidät on lunastettu. Meillä on kutsumus. Tälle maailmalle näyttää, mitä on palvella elävää Jumalaa. Jumala haluaa kirkkautensa ja rakkautensa tuoda näkyviin kutsuttujensa kautta. Meillä on identiteetti ja meillä on myös valtuudet. Me voimme Jeesuksen nimessä toimia. Me voimme Jeesuksen nimessä panna kätemme sairasten päälle ja ne tulevat terveiksi. Me voimme Jeesuksen nimessä ottaa vastaan Pyhän Hengen täyteyden, alkaa palvoja ylistää häntä. Me voimme Jeesuksen nimessä saada kaikkinaisia armolahjoja, työkaluja palvellaksemme paremmin elävää Jumalaa. Meidät on kutsuttu ja meidät on valtuutettu. Oletko unohtanut sen? Entäs, onko päämäärä hukassa? Tässä sitä mennään päivästä toiseen. Aina tätä samaa arkea. Kuule, olet kutsuttu kulkemaan selkeästi suoraa tietä toivossa siihen päämäärään, joka odottaa lunastettuja. Se on ihana kirkkaus. Se on valtava toivo. Se on ihana päämäärä, jota voidaan katsella juuri silloin, kun tulee vaikeuksia ja kiusauksia. Kuule, meidät on kutsuttu ylistämään Herraa ja kiittämään häntä joka aika. Älkäämme unohtako sitä. Psalmi 103 sanoo näin. Kiitä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on, hänen pyhää nimeänsä. Kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unhota, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairautesi, joka lunastaa sinun henkesi tuonelasta ja kruunaa sinut armolla ja laupeudella, joka sinun halajamisesi tyydyttää hyvyydellään, niin että sinun nuoruutesi uudistuu kuin kotkan. Älä unohda. Israelilaiset unohtivat. Eivät he olleet kiitollisia. Aina oli sama napina, aina oli sama nurina. Ja hebrealaiskirje luussa 12
sen alussa kehoittaa meitä näin. Sen tähden, kun meillä on näin suuri pilvi todistajia ympärillämme, pankaamme mekin pois kaikki, mikä meitä painaa, ja synti, joka niin helposti meidät kietoo, ja juoskaamme kestävinä edessämme olevassa kilvoituksessa, silmät luotuina uskon alkajaan ja täyttäjään Jeesukseen, joka hänelle tarjona olevan ilon tähden, on uudempi käännös, kärsi ristin häpeästä välittämättä ja istui Jumalan valtaistuimen oikealle puolelle. Ajatelkaa häntä, joka syntisiltä on saanut kärsiä, sellaista vastustusta itsensä kohtaan, ette väsyisi ja menettäisi toivoanne, ettei teidän rohkeutenne raukeaisi. Tarvitaan sitkeyttä tässä vaelluksessa, määrätietoisuutta. Ja mistä se voima tulee? Siihen, että katse on oikein suunnattu, että se on tähdätty Herraan Jeesukseen Kristukseen. Sieltä tulee voima meille joka päivä. Ja jos me ajatellaan Moosesta, niin ajattele, oli se aikamoinen tehtävä. Tuota napisevaa, kiittämätöntä porukkaa johtaa. Aina tuli. Ei, miten te olette syyllisiä ja aina tätä samaa. Miten Mooses jaksoi? Kyllähän pari kertaa vähän niin kuin tulistui ja meni niin sanotusti lihaan, mutta hän oli kuitenkin Jumalan valittu johtaja. Ja luemme hänestä täältä Hebrealaiskirjeen luvusta 11. Uskon kautta kieltäytyi Mooses suureksi tultuaan kantamasta Faaraon tyttären pojan nimeä. Hän otti mieluummin kärsiäkseen vaivaa yhdessä Jumalan kansan kanssa, kuin saadakseen synnistä lyhytaikaista nautintoa. Katsoen Kristuksen pilkan suuremmaksi rikkaudeksi kuin Egyptin aarteet, sillä hän käänsi katseensa palkintoa kohti. Uskon kautta hän jätti Egyptin pelkäämättä kuninkaan vihaa, sillä koska hän ikään kuin näki sen, joka on näkymätön, niin hän kesti. Tässä oli salaisuus Mooseksen johtajuuteen. Nykyisin on kaiken näköisiä johtajuuskursseja ja seminaareja, mutta Mooses oli saanut koulutuksensa Jumalalta 40 vuoden erämaassa taipaleella lammaslaumaa kaitsemassa. Ja mitä hän teki, kun tuli johtajuusongelma? Hän meni Jumalan eteen. Sieltä tuli aina selvä apu ja selvät ohjeet. Siis hänen menestyksensä salaisuus johtajuudessa oli hänen suhteensa elävään Jumalaan. Nämä on niin yksinkertaisia. Nämä raamatulliset totuudet on yksinkertaisia ja ne on ihania. Ne on niin ihania. Voidaan selvitä myös vaikeista tilanteista johtajuudessa, kun mennään Jumalan neuvotteluihin. Sieltä tulee se todellinen viisaus. Hebrealaiskirje 13.15 sanoo, uhratkaamme siis hänen, siis Herran kautta, Jeesuksen kautta, Jumalalle joka aika kiitosuhria. Se on niiden huulten hedelmää, jotka hänen nimeänsä ylistävät. Tässä on meille tie. Tie voittoihin. Kyllä me saamme tuoda tuskamme ja ahdistuksemme, pyyntömme, mutta nekin kiitoksen kanssa. Älkäämme unohtako, niin kuin israelilaiset unohtivat. Älköön meitä ketään kohdatko tällainen muistin menetys. Herra, meitä varjelkoon siitä, ettemme unohtaisi, kuinka suuri on Jumala, miten ihmeellinen on hänen kutsumuksensa, millainen identiteetti meillä on ja miksi me olemme täällä ja mikä on meidän päämäärämme. Tämä oli se sana, jonka teille sain tänä päivänä. Ja mä ajattelin, että jos sä olet tänään täällä huomannut, että on unohdusta tullut. On ehkä tullut vähän sellaista kyllästymistä ja päämäärän menettämistä, uupumusta, väsymystä. Niin tänään on täällä
ristille kerran naulittu Jeesus. Ja Pyhä Henki haluaa, että sä näet todella, niin kuin Tommi sanoi, sen mikä on arvosi. Että sä näet, mitä hän on rakkaudessaan tehnyt sinun edestäsi. Ja että hän lähetti henkensä puolustajaksi, rohkaisijaksi, kaikeksi meille hän on tullut. Hän on voimallinen meitä vahvistamaan, varjelemaan, viemään kiusauksista voitolle. Jos olet koetuksissa ja kiusauksissa tänään, muista, Jumala on uskollinen. Hän on valmistanut pääsyn siitä. Sinä voit sen kestää. Halleluja. Ei mikään ole liian vaikea. Ei mikään koetus ole liian vaikea, ettemmekö me siitä selviäisi hänen kanssaan. Ja hän on luvannut meitä auttaa. Rukoillaan tässä yhdessä. Mä pyydän vielä, että Tommi ja Veerakin tulee tänne, mutta ollaan tässä Herran edessä. Vietetään aikaa rauhassa nyt. Painetaan päämme. Mutta luodaan katseemme häneen. Pyhä Henki, auttakoon sinua, joka olet tänään vaivattu, väsynyt, kiusattu. Ehkä olet napissut, mutta niinhän ne israelilaisetkin saivat kuitenkin aina Jumalan armon ja avun kokea, vaikka oli napinaa. Mutta paljon parempi olisi kuule muuttaa siitä nurinakadulta kiitoskadulle tänään. Jospa tehtäisiin tämmöinen syysmuutto. Kuka tarvitsee tällaista syysmuuttoa tänään? Voit ihan kätesi nostaa, niin rukoillaan yhdessä. Siellä on muuttajia valmiina. Hallelujaa. Ja kuule, siellä on kaikki siinä uudessa kadulla. Kuule, on semmoinen asunto, jossa on kuule Jumalan kirkkaus ja loisto ja kaikki tarvittava. Kannattaa muuttaa sinne. Ettei jatka enää tällä nurinakadulla. Halleluja, me ylistämme sinua, Herra. Kiitä häntä nyt, avaa ihan kuule suus. Kyllä nyt voidaan täällä ihan ääneenkin, kun on laulettukin, niin kiitetään häntä. Anna sinun kiitoksesi hänelle. Hän on sen arvoinen, hän on sen ansainnut. Hallelujaa, hallelujaa. Oi ylistetty sinä, meidän Herramme ja lunastajamme, vapahtajamme, Jeesus Kristus. Kuinka suuri on sinun armosi ja rakkautesi meitä kohtaan. Hallelujaa, me palvomme sinua, me ylistämme sinua. Me annamme kaiken kunnian sinulle. Herra, me näemme sinun sanastasi, miten suuria tekoja sinä olet tehnyt. Ja meidänkin elämässämme olet tehnyt suuria tekoja. Jos joku on, joka ei vielä tunne Jeesusta, niin tänä päivänä sinä voit sanoa, tule Herra Jeesus, tule pelasta minut, tahdon tulla tuntemaan sinut. Hallelujaa, hallelujaa. Ylistys täyttäköön Jumalan temppelin. Sinä olet tuo temppeli. Sinä olet Pyhän Hengen temppeli. Jumalan henki vuotaa tänään janoisiin ja nälkäisiin sydämiin. Sinut täytetään uudelleen tuoreella Pyhän Hengen voimalla ja kirkkaudella. Olet ollut niin masentunut, olet ollut niin toivoton, mutta tämä on se päivä, jonka Herra on tehnyt. Tänään sinut uudistetaan uskossasi. Tänään sinä saat nousta. Tänään sinä saat katsoa Jeesusta Kristusta, vapahtajaasi, josta virtaa elämä. Sinusta on tuntunut, että sinä olet kuin kuoleman oma. Olet niin kangistunut, olet niin uupunut, mutta Jeesus Kristus, vapahtaja, hän uudistaa sinun nuoruutesi niin kuin kotkan, niin kuin luimme. Kohota jälleen katseesi häneen. Hän antaa sinulle uuden voiman, kun olet häntä odottanut. Hän on sanansa lupausten takana. Hän on uskollinen. Hän on totinen Jumala. Hän on täällä tänään jokaista varten, joka häntä tarvitsee. Hän ei kulje yhdenkään ohitse. Hallelujaa. Vietetään tässä aikaa, palvotaan häntä. Anna hänelle sydämesi kiitos ja ylistys.